Videopäivä 1. Mä rikoin lasin Miksun kotona. Ja mä pistin sen siivoon. Tässä on Rainbow Kananugetit, jossa on nugetteja ja 2 eri kastiketta. Tässä on yhteensä 12 eri E-ainetta. Namme. Kana. E500, E450, E341, E412, E451, E412, E415, E330, E412, E415, E330, E202. Kana. Nugetit. Saarisen kinkkupizza. Suomalaista lihaa. Okei, tässä lähtee. Mitä kaikkea Zoomaan. Kuinka monta eri E-ainetta tässä on? Okei, vehnäjauho. Tomaatti, sipuli, juusto, mikä on juusto valmiste? Juusto valmiste. Sianlihavalmiste. Tää ei oo ruokaa. Tää on prosessoitua. Tää on jotain, siis kun sä katot sitä, niin jos sä katot, niin toi basilika on yritetty niinku... Se on photoshopattu tähän kiinni. Se on photoshopattu tohon ja se on tehty huonosti. Mä en edes ala tässä niinku... Hyi, siis... Se haisee ihan kauan. Mun pitäis tehdä tutkimus siitä, että jos sä elät 3 kuukautta tämmöisellä ruokavaliolla, että syöt vain saarioisten roiskeläppiä, niin miten sä niinku... Swag! Neuvottelu. 5, 4, 3, 2, 1. Mulle mitä kuuluu, onko nyt niin ihkuu? Mitä sulle kuuluu, joutsi jo? Mä en tyhjentää, koska mä en nesteen pois. Mozzarella, basilika, Tomaatti. mozzarella, basilika. Onerva, mikä on paras kala? Lohi. Espanjan se lasipullo. Ota. Laita tähän. Sain haluamani. Tässä on lohta. Okei, kirurgi Onerva suorittaa vakavan leikkauksen. Tarkoitus on leikata kala 3 osaan. Vaatii tarkkaavaisuutta. Leikkaan medaljongit näin melkein puoliksi ja avaan ne näin. No niin, käännetäänpäs nyt kalaset. Kalapala. Hyvin sujuu, Onerva. Älä dissaa, sä et saisi tehdä tätä paremmin. Oikein kaunista. Kaunista kalaa. Liukasta. I like it. Maistuu lohelta. Bon appetit. Maistuu oikeesti kalalta. Tiedätkö? Ei oo väritöntä niinku se koulun kasvisruoka. Niin, tiedätkö saarioisen tunnikala pizzaa? Ei lähelläkään tätä. Siinä ei oo edes kalaa varmaan. Ei niin, jotain... Kalavalmisteet. Mitä on kalavalmisteessa? Jotain puuta. Hei! Mulla on nyt yksi juttu. Mikä? Salaatti. Salaatti. Pitäis maistaa. Ja tää kastike on sitten crème fraichea ja persiljaa.